Best for Soil. Sadon vuoroviljely. Käytännölliset tiedot. Hei, olen Saskia ja työskentelen Delfissä. Tutkimus- ja neuvonantopalvelu peltokasvatuksessa. Hyvän maaperän terveyden hallitsemiseksi on sadon vuoroviljely hyvin tärkeä. Miten teet tämän ja kaiken, mitä sen mukana tulee, näet tässä Best for Soil-videossa. Hyvä sadon vuoroviljely voi auttaa ehkäisemään sadon tuhojen ja sairauksien vahingot samalla lisäämällä ja ylläpitämällä maaperän terveyden. Tuhojen ja sairauksien ehkäisyn ohella sillä on iso rooli maaperän hedelmällisyydessä ja rakenteessa. Sadon vuoroviljely on suunnitellut nimenomaisten kasvien järjestys samalla alueella. Seuraavat kasvit kuuluvat eri perheeseen voidaksesi painaa maaperässä kasvavia sairauksia ja sukkulamatoja. Vuoroviljelyä voidaan pitää hyvin yksinkertaisena, mutta mitä monipuolisempi, sitä enemmän voidaan hyödyntää ennakkoehdoilla, että nimenomaisia kasveja käytetään oikeissa jaksoissa ja suhteessa. Suunnitellakseen sopivan kasvien vuoroviljelyn on tärkeää ymmärtää taustalla olevat prosessit ja seurata oikeita vaiheita maaperässä kasvavat sairaudet ja sukkulamadot vaativat herkkiä isäntäkasveja voidakseen jäädä eloon ja moninkertaistua. Ne moninkertaistuvat tartunnan saaneessa herkässä isäntäkasvissa. Sadon korjuun jälkeen kasvin jäännökset ja kuolleet kasvit sisältävät mahdollisesti suuren määrän patogeeneja ja sukkulamatoja. Kasvijäämien ja kasvien hajoamisen myötä ne pysyvät maaperässä näin lisäämällä tuholais-tuhojen tasoa maaperässä. Tämä lisää painetta seuraavaan satoon siihen tasoon asti, jolloin viljely ei taloudellisesti ole enää mahdollista saavuttaa. Tämä jatkuva sykli voidaan keskeyttää kasvattamalla ei-isäntä kasvisatoa, joka ei ole herkkä sairauksille ja sukkulamadoille, jotka ovat läsnä maaperässä. Tämä toiminta turvaa luonnolliset tekijät, kuten patogeenien, ja antagonistien nälkiinnyttämisen edullisilla maaperän mikroorganismeilla, joka tarkoittaa, että patogeenien ja sukkulamatojen populaatio vähenee tasolle, että mahdollisesti herkkää kasvisatoa voidaan kasvattaa menestyksellä uudestaan samaan maaperään. Hyvä kasvisadon vuoroviljely ehkäisee tuhojen ja sairauksien populaation tiheyteen saavuttamisesta, jossa ne vaikuttavat satoisuuteen ja laatuun jonka tuloksena maanviljelijä kärsii taloudellisen tappion. Se lisää tai ylläpitää maaperän terveyttä ja näin auttaa ylläpitämään sadon kannattavuutta. Ensinnäkin kiinteä sadon vuoroviljely sopeutetaan paikallisiin olosuhteisiin. Paitsi markkinamahdollisuudet ja maaperätyyppi, jo läsnä olevien sairauksien ja tuholaisten tartunnan taso määrittää vuoroviljelyn kaavion. Maaperän tartunnan tason määritys sukkulamadoista on suhteellisen helppo ja monen maan julkiset tai yksityiset laboratoriot tarjoavat sellaisia palveluja. Sen sijaan vain muutama sellaisista menetelmistä on olemassa maaperässä kasvavien sienipatogeenien tapauksessa, esimerkiksi verticillium, ja tämä analyysi on saatavissa rajoitetussa määrässä maita. Siksi kiinteä vuoroviljely on erityisen tärkeä maaperässä kasvavien sienisairauksen hallitsemiseksi. Maaperässä kasvavien sairauksien ja sukkulamatojen isäntäkantama on otettava huomioon. Joillakin sairauksilla ja sukkulamadoilla on aika kapea isäntäkantama, esimerkiksi perunakystamadot, kun taas toisilla on laaja isäntäkantama, kuten Trichodorus spp. Sadon vuoroviljelyn malli riippuu suuresti sadosta ja siitä, mitä sairauksia ja sukkulamatoja on jo läsnä alueella. Tässä suunnittelemme kiinteä sadon vuoroviljelyä Best for Soil-tietokannan avulla. Esimerkkimme on alue hiekkaisessa maaperässä Pohjois-Euroopassa meillä on kahdeksan vuoden vuoroviljely. Pääkasvit ovat Peruna. Sipuli ja porkkana. Tyypilliset maaperässä kasvavat sairaudet ja sukkulamadot kasveille ovat Verticillium dahliae, Sclerotinia, Sclerotium, Fusarium, Foma terrestris, Altenaria, Radicina. Vapaana eläviä sukkulamatoja, sukkulamatoja, pratilencus penetrans ja Trichodorus spp. Tämän vuoroviljelyn puitteissa kasvatamme perunoita kaksi kertaa ja muita kasveja, kuten punajuurta, kaalia ja syyspehna rukilla vihreänä lantakasvina. Taajuuden yleissääntö on, ettei kasvateta enemmän kasvia kuin kerran kahdessa tai useammassa vuodessa. Monen kasvin tapauksessa kuitenkin tarvitaan pidempi aika. Tässä vuoroviljelyssä esimerkiksi pääkasvi peruna vaihdetaan kolmella jaksolla toisiin kasveihin. Maaperän analyysi ja tarkkailut aikaisemmista sadoista näyttävät, että seuraavia sukkulamatoja on läsnä alueella. Sukkulamato Pratilencus penetrans ja sukkulamato Trichodorus SPP. Sukkulamadon Pratilencus penetrans taso on vahinkokynnyksen yläpuolella. Siksi katsomme Pestforsoil tietokantaan nähdäksemme, mitä ei-isäntäkasveja voimme kasvattaa. Kun olemme täyttäneet ehdotettua vuoroviljelyämme, kaava näyttää, millä tasolla sukkulamato voisi moninkertaistaa valitun kasvin ja millä tasolla kasvi kärsii sukkulamadoista. Kuten näemme täällä, Trichodorus ei ole aina haitallinen, mutta se moninkertaistuu kaikilla kasveilla. Siksi päätämme esittää peittokasvin, takeettis patula, koska takeettis vapauttaa aineita, jotka ovat tappavia pratilenkukselle, kun nämä sukkulamadot tunkeutuvat kasviin. Näemme, että toinen kasvimme heikkous on syysvehnän jakso ja rukiin valinta, koska pratilenkkus moninkertaistuu vahvasti rukissa, kun taas vähän punajuurissa. Vielä paremmat optiot rukiin sijasta ovat japanilainen kaura ja kesäohra, joten päätimme vaihtaa punajuuren kesäohraan ja vaihtaa rukin japanilaiseen kauraan ja takeettes vihreänä lantana. Tämä on esimerkki parannetusta sadon vuoroviljelystä. Best for soil tietoarkissa sadon vuoroviljelystä löydät enemmän esimerkkejä vuoroviljelyn mallista, kuten tyypillisen maanviljelyn vuoroviljelystä Pohjois-Euroopassa syysvehnästä, perunasta ja rapsin talviöljystä. Muista harkinnoista, kun suunnitellaan sadon vuoroviljelyä, keskustellaan nyt lyhyesti tässä videossa. Jotkut sadot kasvavat toistensa jälkeen toistensa tarpeiden täydentämiseksi. Palkokasvien rehusatoa, joka kiinnittää typpeä, voidaan kasvattaa ennen satoa, joka vaatii suuria typpitasoja. Syväjuurinen sato, kuten kesäohra, Voidaan kasvattaa satojen jälkeen, kuten punajuuren maaperän rakenteen sekä veden imeytymisen parantamiseksi. Myös syväjuuriset sadot tuovat ravinteet takaisin, jotka huuhtoivat syvempiin maaperän kerroksiin. Sen sijaan, että jättäisit maaperän paljaaksi pääkasvin sadankarjon jälkeen, voit kasvattaa peittokasveja, kun kaikki kasvit on korjattu, ei myöhemmin kuin lokakuun ensimmäinen päivä olet tietoinen, että myös peittokasville sinun on harkittava sukkulamatotasot suhteessa isäntä- ja ei-isäntäkasveihin. Peittokasvit ehkäisevät ravinteiden uuttamisen, jättää jäännöksiä maaperän orgaanisen ainetason ylläpitämiseksi, ne suojelevat maaperän pintaa ja syöttävät maaperän ruokaverkkoa. Peittokasvit edistävät myös erittäin vakaan maaperän, aggregaattien muodostumista jotka voivat vastustaa murentumista raskaasta sateesta tai tuulesta johtuen. Opi lisää peittokasveista Pestforsoil-videoissa peittokasveista ja vihreästä lannasta. Saadaksesi kaikki irti vuoroviljelystäsi, integroi missä mahdollista muiden käytäntöjen, kuten peittokasvien kanssa. Kaikissa tapauksissa on harkittava, mitkä parasiittiset sukkulamadot ja sairaudet sinulla ovat tai tulevat olemaan, ja säätää vuoroviljelyäsi ja peittokasvisi vihreän lantasi valinnan niiden vähentämiseksi. Best for Soil-tietokantaa voidaan käyttää oikean kasvin valitsemiseksi tilanteeseesi, suunnitellaksesi kiinteän kasvin vuoroviljelyn.